Kai tästäkin voisi tehdä video, joskus jos Sanni huutaa tarpeeksi. Missä Sanni on? No ei turivis, miss muualla? Mut tallotaan tähän. Mä taas sanon, pitun lapset, voitteko mennä eestä? Huomioon! Pitun valkoinen! Pientä rasismia ilmassa tänne. Ei saa kiroilla, otetaan silleen, että ei saa kiroilla. Voi paska! Mut saa huutaa ku murhaa. Persikka petee per... Muista rope hyvät... Hyvä rope. Closing the goddamn door, no, it's much better to face this! Joo, jotkut menee sieltä oikoreiteestä, mut niinku elämä ei oo oikore. Mitä tapahtuu? Mitä? No sä menit mulle äsken silleen kuperkeikoilla, liikuit. Dissoit sä mun kuperkeikkoja, aupalloja. No, oikeesti toi yks läskilapsi oli mun ees. Mä en pääse, kun nää läskit on vaan tässä ees. No mä just sen vikat tota niinku toi palkki tänään sun postlain. Nooo! Mä juoksen! Mene ees! Mä kuumottaa niin paljon. Ihanaa lätinää. Neljä vasta maan. Mene. No. Ei! Oh god, mitä mä täs? No! Se löi mua se vitun yksi ihminen. Anteeks. Toi menee videoon. Sinne ne putos. Mihinkähän noi menee? Helvettiin. Antti Holmään. Where do the good kids go? Helvettiin. Tuhee. Mä täällä käsimelkkeellä. Joo, Santtu pelaa mun puolesta. Eli jos Santtu hävii, niin se on se vika. Ei mun. Santtu! Tee jotain! Tää on noloo! Sä törmät jokais! Santtu on törmännyt aivan joka... Hyvä, pystyppää sinne neljä! Santun läski perse tuli eteen, mä en päässy. Santtu, mene sinne nyt äkkiä! Mä pääsin. Hyvä, Heke hyvä, pojat. Mua. Tänne. Eiku, meette nyt! Meette nyt! Se jäi yks paikka. Jesus. Joo, varmaan, hyppää. Santtu! No! Mä tartuin susta kiinni! Tapoi Santu. Siinä on vielä kaksi tasoa, minne pitää tippua. Oh, tiputat se yhä. Hyvä. Se on sen oikealla. Sen oikealla. Oh, se tyttö liiku. Hyppi. Oh, heikä sä voit tehdä tää. Ei. Tää on vika tasa. Nyt vaan, nyt ihan rauhassa, ihan rauhassa. Mä mun pulssi on mä oikein, mä sen oikein vaan. Kolme tippunu. Hyvä, eikä? Neljä. Hyvä. Oo. Älä mene niin reunalla! Miksi sä menit niin reunalla? Miksi näet mulle keskisormea? Mitä? Sen piti näyttää peukkua. Okei, okay. Noni, nyt hyvä Roope. Se oli Roope. Hyvä alku. Ai niin mä luulen, mitä sä nyt? Hyppää neljällä sinne. No niin, nyt kun pääsee tähän starttiin, niin tästä lähtee. Mä luulin, että sä putosit niinku pelistä. Niin mäkin eka, mut sit mä tajusin, että niin, tässä respawnaa. Voi herra jumala. Varasta appelsiini. Niin joo, mun pahi. Missä omenamehu? Ei, mä pääsin. Se spamnas just mun eteen. That wasn't ready. Nää, ota vielä se. Let's go, mun tiimityö. Tuppula hyppä. Hyvä, kiitti kaveri. Tartu sun nänneistä. Mitä? Mä Joku Arnold Schwarzenegger heräsi. Saanko se tuppula hyppy? Santtu esitti mua. Tuplahyppy. Ei tätä, mä en oo ikinä pelannut tätä. Mikä tää on? Tästä pitää napata toi kruunu. Joo, tästä kato. Joo, aivan loistava. Mikä boosti? Mikä, miksi sun naama on maassa? No ota maa naama, hyvä. Maa naama. Tosi hyvä. Hyvä. Ja hyppää. Tarttu. Ei kun se kruunu! Miten mä voin tarttua siihen kruunu, jos on mun yläpuolella? Okay. Sä näin, että hyppäätä siihen!
Eikö mä oon tästä vähän boostia näin, katoo ja... näin mä. Näin okay. Lähetään, katoo nyt, kun katoo kuin hyvin mentiin. Sä oot silleen ekan. Top 3 saman tien, ei. Eikä, onko tää elämänopetus? Kannattaa mokata, niin ehkä sä pääst vaan helpommin ja ilman mitään töitä niin eteenpäin elämässä. Kyllä. Hei! Roope! Ei saa! Mä tiputan Sanni. Et elä oikeesti! Mä haluun finaalia voittaa! Mene pois! Putoo! Sinä! Oikeesti! Okei, mä pysyn täällä. Oh fuck, mä putoon nytte! Miksi? Aina mulle tulee toimis, mä voin vähistää tätä puomia. Santtu! No mä puhun käsilläni! Mä selitän täällä kenttään... Tuje! Ei, minä. Sanni finaali, nyt nappaa se kruunu. Ja nyt on... Miten se edun kruunu napata? En mä tiedä. Mä nyt röyhtäyttäkin. Mä oon viimeinen, hyi! Mä niin käytät sitä boostia niinku mä käytin siinä, etkä otat läpsäsyn perseelleen tommoset. Tsekkaan! Sanni! Sanni, siellä on menossa joku jo. Sanni, siellä on menossa joku jo. Sanni, siellä on menossa joku jo. No! Mikä? Ei oo lapsiystävällinen. Nyt tapetaan nää lapset. Se joka tönää se mua tässä niinku tää hahmona. Mä kuvittelen, jumala, mä oon ihan viimeinen. Voi perhe. Ei kannattanut puhua lasten hakkaamisesta. Sininen muja. Ei vitussa. Ei. Mä kaadun. Mä raidasin tuota puomi. Raidaa. Raineri. Raineri. Oh shit. Mä kaaduin. No! Ja mä vittu sä tulit vaan! No! Tipuit sen. Joo. Sä tönit mua saa kyllä. Mun sisäinen keekki vittu suuttuu täällä. Nyt! Älä perkele tiputa mua. No, mitä vittua? Kuka läski pututtaa mut? Oh? Ei, älä laske. Voi vittu sä yrit. Kuka vitun kasvi vetää lintasa tässä? Mitä vittua sä tartut muhun vegaani? Mä tykkään kun niinku raskaasti nää hengittää nää tyypit, kun ne seisoo tässä. Vittu hampaat tuli. Mä haluun tuon T-Rex. Milloin se T-Rex tulee? Jengi kusee se. Oon, mä pääsin ekasta vikasta. Mitä mä sanoin? Ekasta. Jokas oli vika. Still alive, naapuri. Päästä. Ei, mä en päässyt! Päästä. Noniin, joo, pääsin. Noniin, Sanni, me otettiin just tän takia pelaamaan, että sä niinku toisit meille sen tupla V. Voitteko nyt kuolla jo heti? Mä otetaan tupla V joukkoon. Mä otetaan tupla V! Yksi M, kiitos väärätyppä. Mä oon jännittää lasten yli, saatana. Ja voinko ottaa tämmönen niinku lapsiystävällinen pelisessio? Joo. Lapsista puheelle. Tiedätkö Sanni, miksi Michael Jacksonin... Sanni, kuka sun lempi kokki? Minä. Ah, okei. Okay. Mikä on sun lempi kokki? Tai kuka? Mikä? Herra usko. Herra usko. Mikä? Silloin synttäri teillä. Voi kun kiva. Mikä ota se? Se täytti 23. Miks sä oot niin kiinnostunut sen elämästä? Ei, mä niin katso sen persettä ja sit siinä perseen edes oli teksti, että se täytti 23. Ah, okei. Okay. Mulla... Mistä se tuli? Se oli hän! 15 sekuntia, pojat. Ota miksi ei ota sitä häntää? Jäi, mä sain hännä. No! 10 sekuntia. Onks sä mikki häntä? Ei. Ei oo. 7 sekkaa. Ota se. Ota se. No! Mä näin to. Mulla oli häntä. Tää oli paska, kun se ottaa väärää äijä, vittu. Nyt. Mä en nähnyt, mikä ne loi sen häntä, mulla oli toi tomaatti naama edessä. Niin sä maistut toi, kun tartut väärästä perisestä. Nöp. Mikki klubil, oh shit. Jari Petteri kääntyi ympäri. Ei kun silloin ollaan oikeesti perisestä tartuttu. Niin joo.
No niin, jos mä oon punainen tiimi, mä oon hävinnyt te. Mä olen ollut oranssi tai jostain syystä. Niin. Onks sen takia, kun sä taas jälleen? Jää, mä tykkään riisistä. Me ei sen lasketa, että sä tykkäät riisistä, että sä taas jälleen. No niin, Suomen värit. Let's go, tiimi. Meillä on dinosaurustiimi ja toi Ankkahan on dinosaurus. Kuka haluaa tämmösiä sinisiä ranskalaisia? LOL XT, vitsi te ootte huonoja. Väh. Putoako keltaiset nyt? ne oli niinku Joholla. Hei, mitä te siniset teette? Mitä ne tonne meni? Rope! Hei, vitsu. Mä nauran liian aika. Älä tiedä sitä! Älä! Mene! Mitä me oltiin molemmat sanassa? Tää meni tiimin piikki, näette sit kuin hyvin mä... Kato! Mä voitin! Sä voitin! Mä voitin, mä en tiedä mitä mä tein, mut mä voitin! Mut te hävisitte! Hiljaa, siinä luki eliminated, mut mä voitin. Mun eka voitto oli... Roope voitti! Oli puki! Roope, sä huijasit itses voittoa! Mun lukee X tossa, mä tipuin. Se on aika voittanut cheater.